Yan na po. Very bad. Paljon paino. 89,6. Eli Nyholmin ottelu on siirtynyt keskisarjaan. Aiemmin piti olla sarjaa alempana. Nyholmin vastustaja saapuu Suomeen vasta hieman myöhemmin. Puntarilla raskaan sarjan Jarno Roosberg. Seuraavana puntarille tulossa SM-ottelu, ottelupari, alempi raskas sarja, Hakulin Antman. Puntarille saapuu ensin Harri Hakulinen Helsingin. Vasenkätinen Hakulinen on ollut selkeä ennakkosuosikki näissä ennakkokatsauksissa, mutta katsotaan kuinka käy. Seuraavana Antman, Porvoon oma poika. Hakulinen taustalla. Katsotaan sieltä tänne päin.